Morjesta, morjesta, morjesta. Tervetuloa Video Unboxer Season 2 ja jaksoon 8. Meillä oli eilen tuossa toi Videocop ensilta tuo Niagarassa. Vähän on tämmönen krapulainen olo ja se ilta meni aika hyvin tässä ja se, siltä kyllä se tuntuukin tässä, että oli hauskaa, mutta ei mitään, mikäs sen parempaa, vähän räpulapäissään katsoo vähän sisälle laatikkoihin ja käydäänpäs tässä myös niin kuin tuo mail call läpi sitten. Mä oon tässä pöydän äärellä vaihteeksi, että saatte nähdä hienon kommandojulistajankin taustalla sitten. Joo, mutta hei, aletaanpa penkomaan. Alrighty then. Meillä on tässä, kuulkaa, Idaho Transfer. Se on tämmönen Peter Fondan ohjaama hippiskifi-elokuva. Joo, itse elokuvaa en ole ikinä nähnyt, mutta niinku tää aina jotenkin on vaikuttanut kiinnostavalle. Eli siis tässä jotain niinku nuoria lähetetään tulevaisuuteen, jotta ne pääsee siellä sitten jatkamaan elämää, koska tulee joku katastrofi, jonka tarkoituksena on siirtää nuoria 56 vuoden päähän tulevaisuuteen. All right. Ja Keith Carradine on ihan hyvä näyttelijä, ei tässä mitään. Tämä on kyllä kiinnostava filmi varmasti ja hieno kansi. Jees. Sitten mennään eteenpäin. Tässä on, oi, mikäs, oi, soo kyllä, mikä bosat, saatana. Blood Sisters, Veri Sisko, Transworld videon julkaisu. Ja kyseessä on ilmeisesti joku slasher-elokuva. Joo, tämähän näyttääkin kyllä laatu teokselta, varsinkin kannesta katsottana, if you know what I mean. Siis puhun pääkallosta tietysti, en mistään muusta. Jees, toihan ei ole mikään ihan yleisin Transworldin julkaisu tämä Blood Sisters, että se on vihdoinkin, olen iloinen siitä, että vihdoinkin se on sitten omassa hyllyssä. Oi, komeromörkö, no niin, tässä on kyllä jo taattua laatua heti kannesta lähtien, eli siis kysehän Troma-elokuva, Monster in the Closet, joo, oon mä tämän joskus kiluna nähnyt, ja silloinhan tää oli hauska kyllä, ja tässä on tosi siisti hirviö, ja traileri on ainakin tosi hyvä, jos te olette sen nähnyt, ja tosi siisti kansi. Mä tykkään sitä, toi on oikein niin kuin kirjoitettu suomesta, komeromörk. Se on jännä, komeromörk, juu. Sitten hei, meillä on tämmönen tää UFO-filmi, Tuntematon yhteys, no perkale sentään, Stranger Within. Tämähän näyttää hyvältä, mutta ei se sitä varmaan oo, koska kyseessä on Lorimar. Filmi, eli sehän tarkoittaa TV-elokuvaa. No anyways, mä kaappasin tai joo, ei se ainakaan kauhean pitkä ollut, joten. Ai niin, ja kyllä se näytti ihan siistiä, siellä jotain UFO-hommia oli siinä lopussa, kyllä. Mennään eteen, jahas, no niin, katsokaas tässä, mitäs täällä on, tässä on varsin kivan näköisiä leidejä, tämmöiselle vastaanottotolle minäkin voisin mennä, joo. No niin, eli tämähän on joku tämmönen saksalainen pehmopornovilmi, ilmeisesti, tohtori on tullut. Tää oli beta-kasetti, ellen väärin muista, enkä muistanut, joo. Eli tätähän minulla ei ole fasiliteetteja katsoa, mutta niin kun jos jollain on ylimääräisiä beta-videoita, niin tarjotkaa minulle. Sitten hei, Bruce Vaarojen metsästäjä, eli tää on tämmönen joku Hong Kong-tuotanto. Näyttääpä todella hauskalle, todella hauskalle, joo. En tiedä tästä sen enempää, että niin kun tää on joku Elliot Hongin ohjaama ja Kalsor videon julkaisu. Mikäs tää tuotanto MTV, tuotanto ja valmistus on? No sepä jännää. Ja tästähän on jatko-osakin, mikä on sitten taas Transworldin julkaisema. Sitähän ei hyllystä vielä ainakaan löydy, mutta ehdottomasti se varmaan pitääkin sitten hommat. Jep, no niin. Mutta sitten itse asiaan, eli boksaukseen, unboxaukseen that is. Katsotaanpa, tässä on tämmönen. Ja siellä heti ensimmäisenä, ai saatana, nyt on arvokama, Kuolleitten armeija, tää on kyllä siistiä kamaa heti kannesta lähtien, kyllä, siinä on tämmönen pääkallo, tää on tämmönen sisällissota aiheinen zombielokuva, eli tässähän oli tää Nichelle Nichols tosta Star Trekista ja LeVar Burton, eli siis mikä on sitten taas Star Trek Next Generationista, nää näyttelee semmosia jotain National Guard äijiä, jotka menee johonkin, vai oliko ne jotain niin kuin vaan muuten vaan tyyppejä, mikä menee sitten sotaharjoitukseen, ja sitten siellähän alkaa tapahtua kaikkea mystistä, kun nämä sisällissodan aikaiset raadot heräävät ja alkavat murhaamaan. Tämähän taisi olla vähän leikattu tämä video, kyllä, että olihan tämä ihan hauska filmi, ja tämähän oli toinen kappale sitten, että jos joltain puuttuu tämä, niin saa kysellä sitten meikäläiseltä. Jees, mennään eteenpäin. Jaha,
erikoisryhmä Hill Street ja Richard Roundtree, eli tää on joku 70-luvun Blackies-aiheinen tämmönen kyttäfilmi ilmeisesti, joo. Bronxia terrorisoinut, haikelematon salaa iskevä terroristiporukka, joka on aikaansaanut sekä tuhoa että ihmishenkien menetyksiä. No jopas jotakin. No, mennään eteenpäin. Viimeinen mahdollisuus. Joo. John LaMotta, onkohan se sukua Jake LaMottalle? En tiedä. Oho, directed by Sam Firstenberg. No joo, no sehän nosti kyllä tätä kiinnostustasoa. One More Chance ja Casino Video julkaisu. Joo. Ohjauskin on vielä The Canon Group Incorporated. Ei voi olla missään nimessä huono. Ai. Sitten täällä on Ghetto Warriors, Musta Gestapo. No niin, saatana, nyt ollaan aiheen ytimessä. Tää on tämmönen just Halla-ohon mieleen, tai no ei oikeastaan, koska niinku se on Musta Gestapo, mutta muuten kyllä. Joo, kyseessähän on no varsin puiseva bläkkärielokuva, ja olen nähnyt tämän useaan kertaan, mutta siis nimi on kyllä hauskempi kuin itse elokuva, että vähän tämmöinen pitkäpiimäinen on, ja sitten, mutta se on aivan niin kuin mahtava idea, että se on tämmöinen Musta Gestapo, joka sitten hallitsee gettoja. No, mikäs tämmöinen, vampyyriritari, näyttääpä ihan niin kuin jostain mangasta tämä kansikuva. Joo, mä oon tätä aikaisemminkin tätä kasettia kyllä pitänyt monta kertaa kädessä, mutta en ole sitä sen enempää ottanut. En tiedä miksi, mutta niin kuin nythän se tässä on, että pitäähän tämä sitten katsastaa. Onhan siinä ainakin takakannassa verta, jos ei muuta. Ja Castle-videon julkaisu ei nyt mikään älyttömän harvinainen. Ui, Leo Fong, vittu, Cameron Mitchell, ai saatana, kaksi laadun takavaa yksilöä, kyllä. Joo, tääkin on aikaisemmin jo käsitelty Samurain kosto, joten ei siitä mitään. Ja siis tosiaan tuplakappale, jos jotakuta kiinnostaa. Tääkin on tuplakappale, aikaisemmin käsitelty. Joo, mennään eteenpäin. Tääkin on tuplakappale. Perhana, nyt alkaa löytyä tuplia. Mutta tää on ehkä astetta vähän harvinaisempi. Että jos ketään kiinnostaa toi, niin koodia tänne. Sitten hei. Guyanan joukkomurha. Joo, Star Video, laatu tuotantoa. Joo, eli tämähän on tosi tapahtumiin ilmeisesti perustuma. Siis tämä Jim Jonesin tämä kultti tuolla Amazonilla, mikä sitten tappoi. Ne teki joukkoon itsemurhaa. Mitäs siinä kuoli? Joku 100 tyyppiä, ehkä enemmänkin sitten. Joo, varsin mielenkiintoinen filmi ihan varmasti. Mikäs tää sitten? Taistelu. Kuolema on osa taistelua. No joo, ei kannata hävitä sitten, joo. Mutta niin kuin, mikähän tämä nyt sitten, tämä on ilmeisesti joku BBC:n tuottuva filmi, että ei nyt välttämättä. Taistelu perustuu Hilda Bernsteinin romaaniin, mutta kuvaa valitettavasti edelleen ajankohtaista tapahtumia. Okei, Etelä-Afrikka, eli joku tämmöinen orjahom. Sitten hei, meillä on Klaus Kinski elokuvassa Commando Leopard. Teräksen kovat palkkasoturit. No niin, siinähän on kuule. Klaus Kinski sitten, se hommissa, mistä hän hallitsee parhaiten, eli olla vittumainen kusipää kuvauspaikoilla. Ja hyvä näyttelijä. Joo, hieno kansi. Sitten vaan, lisää vaan. Armoton joukko, Telly Savalas. Tämä on käsitelty aikaisemmin, emme mene sitä siihen sitten sen kummemmin. Sitten meillä on tämän huumeorja George Kennedy pääosissa. No joo, tämähän näyttääkin peräyttävältä heti. Siinä on niinku joku kuva paperilla ja sinne on huumeruiskommeen päästä sisään. Joo, näköjään. Josh Kennedy on siinä, joo. No, tää on varmaan tämmönen joku filmi sitten. Huumekuri. No nythän on kato huumeaiheesta filmiä sitten kovasti. Joo, huumekuri. Britt Ekland, eli britti näyttelijä siinä sitten. Dead Wrong on nimi ja Winston Rickertkin näyttelee. Tosi tapahtumiin perustuva ja rajuvauhtinen toiminta elokuva pahamaineista huumeliikasta ja sitä takaa ajavista poliiseista. No, that's original. Luodin ja ruudin savun ja hurjan menon seikkailu Keski-Amerikan huumeviljelmiltä USAn halki Kanadaan. No siinäpä varsinainen kierros kyllä. Joo, otetaan lisää. Oho, mun toi kansikin tippu. Verinen varoitus. Joo, hei, tääkin on aikaisemmin käsitelty. Siinä on toi Carl Strombergin Bondista. Eli Carl. No mulla nyt jää. Eikö Kurt Jurgens? Mutta oi, hei, nyt on kovaa, tiukkaa settiä. Ai saatana, tuplakappale Transers tuhon lähettiläsfilmistä. Eli nää on näitä Full Moon Charles Band-tuotantoja. Ja minun suosikkini tämä julkaisija Westron Video.
Fazer Musiikki Oyn alaisuudessa. Joo, kyllä. Erittäin harvinainen kasetti kyllä, ja se on nyt tupla kappale. Eli sieltä tässä olisi myynnissä kovaa kamaa sitten. Tää on joku tämmönen ilmeisesti nuorisofilmi. Ei kyllä näytä kauhean hyvältä, varsinkaan tää kierrosilmäinen ilme tuossa kannessa. Tää on nuoret kapinalliset. Joo, Castle-video. Nää on näitä tusina julkaisuja, ei oo kauhean kiinnostavaa. Ja Yön uhrit, Violated. No niin, tää on This Man Will Never Rape Again. En ole katsonut, tää löytyy kyllä hyllystä. Ilmeisesti ei oo mikään kauhean erikoinen filmi kyllä tämä. Huppista keikkaa, äsken pääsi tää nauhoitus loppuun kesken, kun mä niin tohkeissaan heitin läppää tossa. Ja tää menee aina tässä mun kännykässä, mä kuvaan siis kännykällä näitä, niin kännykässä menee aina 10 minuutin välein toi pausselle, kun kuvaa tätä 4K-videoa. Mutta ei se mitään, ettei te kauheasti mitään mun hölinöistä menettänyt, joten nyt mennään sitten taas jälkimmäiseen laatikkoon sitten. Jees. Oh-oh, näytti aika keltaiselle kyllä tämä. Ei, se ei mieltä ylennä kyllä kauheasti. No niin, ensimmäinen elokuva, E.T. No, ei tämä elokuva varmasti kauheasti esittelyä kaipaa, eli siis Spielbergin kuuluessa lasten elokuva, siis tämä Extraterrestrial, kyllä. Mä oon sen ihan niinku nuorena nähnyt, mutta siis mulla ei ikinä ollut kauhean niinku semmoista niinku nostalgia-fiilistä tälle elokuvalle. Siis joko mä oon ollut tosi pieni, kun mä sen oon ekan kerran nähnyt ja näin, mutta niinku, ei, siis mä tykkäsin paljon enemmän pienen niinku Alienista, se oli mun suosikki, mutta E.T. oli vähän liian lällärikamaa, koska mä oon tämmönen kovis jätkä. Oho, ja Hanna ja sisaret, voi perkele. Michael Caine, Mia Farrow, Woody Allen, Carrie Fisher. Joo, draama-elokuva. No, ei kiinnosta. Sitten Riehakas ryöstö. No, Michael Caine. Benny Hill. Hei, hetkinen, onko tää? Tää on tää Italian Job. Se lukee Italian Job. Okei, joo, en mä tiennytkään, tässä on julkaistu keltakantisena. Mutta siis alkuperän, tästähän on se joku, eikö se ole Jason Statham on siinä remakeissä? En ole nähnyt tätäkään enkä sitä toistakaan, mutta niin kuin, joo, hei, Italian Job, no sehän onkin mukava yllätys, sekin oli. Volker, tuplakappale, ihan hyvä filmi muuten, Alex Coxin filmi. Sitten meillä on Paholaisen lapsenvahti, Manaajan ohjaalta, William Friedkin, eli oho, mikäs tää nyt oli sitten, The Guardian, joo. Okei, tämähän voinkin olla mielenkiintoinen. En ole sitä aikaisemmin katsonut. Jees. Sitten, oi, Eddie Murphy lavalla. No niin, se poika osaa kyllä heittää vitsejä. Joo, onks tää se Raw vai niitähän on kaksi mun mielestä näitä lavalla. Joo, Eddie Murphy Raw. Oliko niitä kaksi, en mä muista, mutta kuitenkin. Oon joskus kattonut, hauskaa läppäähän se on silloin, kun se oli. Eddie Murphy oli vielä niin kuin maailman komedian kingi silloin 80-luvun alkupäässä. Isäni on kummitus, Bill Cosby. Onpas siinä hauska kansi, kyllä. Joo, onkohan... Oi, perkele! Nyt meidän henki lähtee. Onkohan tää niinku tämmönen... Bill Cosby-sousta tuttu perhe, mutta se on vaan muuttunut haamoksi. Joo, tämähän näyttää kyllä. Ghost Dad! Ja pituus peräti 80 minuuttia. Se on aina laadun tai... Ui. Tai siis ei. Joku morsian tilauksesta. I don't care. I was a mail order bride. No, hei, good for you. No, mennään eteenpäin. Sitten, ei vittu. Vaaralliset yhdessä, eli Legal Eagles. Ivan Reitmanin elokuva, missä on Robert Redford ja Daryl Hannah. Joo, tää on tätä. Tää on just tätä, mistä mä en nyt niin välitä. Enkä jaksa puhua niin kauheasti, koska en ole nähnyt, eikä toi... Genre ei ole semmonen, mikä puhuttelee mua. No eikä kyllä todellakaan tääkään. Synttärit, mikä vittu tää? Mikä saatana? Sixteen Candles. Eli onks tää nyt joku tämmönen joku teinikomedia sitten? Joo, komedia. Vuodelta 84. Okei, no vuosi on ainakin hyvä, mutta niin kuin tästä elokuvasta en sitten tiedä sitten niin kuin yhtään mitään. Flashback. Okei, Dennis Hopper ja Kiefer Sutherland. No niin, siinä on ainakin hyvä parivaljakko sitten. Mikäs tää, mä en yhtään tiedä tätäkään filmiä. Niin kuin. Mä oon vähän tyhmä tehdä näitä videoita, kun mä en oo nähnyt näistä niin kuin, varmaan 90%, mutta, niin kuin. Mutta ainakin nyt esittelen teille kansia, ja sehän nyt tässä varmaan on se pääasia. Joo. Sitten meillä on viimeinen keino. Mikäs tää? Hardcastle and McCormick. Okei,
Brian Keith, no tässä on jotain ihan mulle never heard äijä kyllä. Mennään eteenpäin, käydään nää lopesti läpi. Päästään se supersäkki, mutta joo, tämän elokuvan on nähnyt. Eli Ridley Scottin elokuva Musta sade. Eli eikös tässä ollut Tony Leung, ellei mä en ihan väärin muista, olisi toi, niin kuin toi pahis. Ei ollut kuin joku Black Rain, en mä muista. No anyways, Ridley Scottin elokuva ja ei mikään kauhean erikoinen. Visuaalisesti aika jees, mutta niin kuin ei ikinä niin kuin puhutellut niin kuin mua oikein millään tavalla kyllä tää. Että siis niin kuin Ridley Scott tuli vähän fantasimaailmasta sitten alaspäin. Tämmöiseen vähän niin kuin perinteisemmän toiminnan pariin sitten. Joo, eli Michael Douglas oli siellä toi kyttä, mikä menee Japaniin ja siellä selvittelee jotain juttuja sitten, mikäli oikein muistan. Kirous. Onko tämä kauhuelokuva vai onko tämä trilleri? Bleh. Oliko tässä ketään? Ketä tässä nyt näytteli sitten? Joo, jotain nobodyja. Mennään eteenpäin. Bert Gordon, jostain mä sen tiedän sen nimen. Ja jälleen kerran Richard Gere, Andy Garcia, epäilyttäviä suhteita. Näitä vitun suhde-elokuvia tuli silloin kyllä niin kuin 80-luvun lopussa ja 90-luvun alussa. Niin kuin tämä vaarallinen suhde ja vittu kaikkea tämmöistä. Just tämmöistä niin kuin tyhmää thrilleripaskaa, niin kuin mistä mä en ole ikinä välittänyt. Niin kauan. Sä oot nähnyt yhden, niin sä melkein kyllä oot nähnyt ne kaikki. Joo, eteenpäin. Jees, minun Afrikkana, ei vittu, taas Meryl Streep ja Robert Redford ja Sydney Pollakin filmi. Joo, varmaan taas, juu kyllä, ehdottomasti Oscarit on kyllä mennyt tänne kyllä niin kuin kotiin, mutta joo, varmaan voi olla ihan hyvä filmi, mutta niin kuin, ei tämä ei ole minun kuppini teetä välttämättä. Kaupungin paras varas, no niin, sehän kuulostaa hyvältä, kun sanoo monta kertaa peräkkäin. Paras varas, joo. Sweet Revenge vuodelta 77. Okei, no tässä nyt on vähän mielenkiintoisempaa kamaa niin kuin aikakauden puolesta ainakin. Ja kansihan on ihan hieno kyllä, mutta tästäkään en osaa sanoa mitään sen kummempaa sitten, että niin kuin semmonen filmi. Sitten on vielä pari. Sitten tässä on joku Poika taivaasta. Sanoisin minä. Ja sitten vielä yksi ennen supersäkkiä. Vuoristorata, Charlton Heston, eikös tässä ollut? Ei, kun mä sekoitin sen siihen lentokonefilmiin, mutta siis Vuoristorata. Tämähän on joku katastrofifilmi sitten ilmeisesti, tämä Roller Coaster. Joo, semmosia, mitä tehtailtiin 70-luvulla sitten niin tosi paljon näitä. Joo, tää itse asiassa mulla oli tuplakappale tästä. Toinen tuplakappale, toihan mulla aikaisemmin oli jo hyllyssä ja ihan hieno, harmillisen lahjaksi jäi tää valkokantisten Esseltä-videoiden, SIG-videoiden saalis tässä, että nyt oli aika lailla keltaista, mutta ei se mitään. Ja sit meillä on se, jota haluatte nähdä eniten, eli Supersäkki. Supersäkki! Tilaa Alkon supersäkille, ai saakeli! Ai, mitähän sieltä tällä kertaa löytyy sitten, niin kun pistänpä käden supersäkkeihin ja kaivan sieltä Koston käsielokuvan. Ja tässä kyseinen video on Eldorado-videon julkaisu näistä kasvoista. Alkoi sukupolvien kirous. Oi, mikä kansi. Jumalauta, kuinka hieno. Siis tässä on jotain tämmöistä tosi hypnoottista. Eli siis niinku kasvot ja tuijottavat silmät. Ja ei nimeä, ei mitään tekijätietoa, ei julkaisijatietoa, ainoastaan teksti. Näistä kasvoista alkoi sukupolvien kirous. No hei, siis aivan varmasti, jos mä olisin nähnyt tämän videovuokraamassa, niin kyllä olisi kiinnostus ehdottomasti herännyt. Ja ui, siellä on vielä tommoinen. Takakannessa on tavoitteet pää, missä ei ole silmiä ja verta valuu, niin kyllä, eikä mitään tekstiä, turhaa lässytystä on semmoitteet paskat. Vaan pelkkä Eldorado Video Oy isolla ja sitten näyttelijät, eli siis kyseessähän on brittielokuva. Ja mikä helvetti tämän alkuperän nimi on? Koston käsi, hei, sori, mä en oikeasti tällä hetkellä tiedä sitä, että mikä se oli, mutta niin kuin siis brittielokuva, jossa on
Miksi tässä on mainittu art director Tony Curtis, mutta niin kukahan tämän ohjaaja sitten? No, en tiedä, mutta niin kuin, joka tapauksessa niin kuin, siis tämmöinen Peter Cushing starring ja Patrick McGeekin siinä on sitten. Ja hyvin harvinainen Eldorado-video julkaisu tämä kyllä. Ja edelleen niin täytyy kyllä fiilistellä tätä. Näistä kasvoista alkoi sukupolvien kirous. Mitenköhän se alkoi noista kasvoista? En tiedä, se on jännittävä kysymys kyllä. Joo, mutta edelleen se niinku, kyllä niinku, nykypäivänäkin voisi ottaa tästä designista mallia kyllä. Tämä on jotenkin tosi omaperäinen ja niinku, mukaansa tempaava tämä. Joo, mutta hei, tämmöisiä tällä kertaa. Nyt alkaa vähän tämmöistä hikeä pukkaa tässä, kun on puhua pulputtanut taas parikymmentä minuuttia. Tällä vähän rapulassa se ei tee kauhean hyvää tämmöinen höpinä. Mutta hei, toivottavasti nautitte tästä jaksosta ja palataan sitten tuossa parin viikon sisään taas uusiin jaksoihin. Ja niin muistakaa likettää video ja jakaa sitten, jos siltä tuntuu. Hei, nämä on hyviä juttuja. Vai mitä? Kyllä. Ja muistakaa, että näistä kasvoista alkoi sukupolvien kirous.